the stars. Let me see what's bringing. Moi, tää on mun toinen YouTube-video ja tässä videossa mä ajattelin tehdä lifehackseja. Eli mä oon valinnut tähän nyt 3 lifehacksia. Ja joo, eiköhän mennä vaan ensimmäisen pariin. Eli tää ensimmäinen lifehacks on sellainen lifehacks. Eli niinku, ottakaa. Eli leikitän, että täällä on maitoa ja sitten tässä lusikassa on kaakaojauhetta. Sitten kun sitä kaakaojauhetta niinku dippaa silleen tälleen, eikä niinku, ei niinku silleen kaada niitä tonne. Sitten kun nostaa, niin sen pitäisi olla kuivaa. Eli joo, testataan. Mä en siis tykkää kuumasta kaakaosta, niin mä en nyt lämmitä tätä, mutta nyt me laitetaan tähän kaakaojauhetta. Mä siis käytän nämä meidän viimeiset kaakaot tänne, niin taisi vähän lipsahtaa, mutta kokeillaan nyt tän. Mitä? Meidän testaan. Siis tähän jo tulee tällaisia, mutta siis suurin osa tästä on kuivaa. Wow. Juu. Miten tässä nyt kaakaota? Mä en nyt siis tiedä mitä hyötyä tuosta lifehacksista oli. Mutta ehkä niinku vaikka sellainen, että niin että jos sä nyt vaikka oot tekemässä kaakaota, sitten sä et haluakaan sitä kaakaota, niin sitten sä oot kerännyt uittaa sen sinne. Mut joo, sellaista ehkä. Seuraava on sellainen, jos sä et osaa käyttää vaikka sushi-tikkuja. Ja mä käytän tätä itekin aika paljon, koska silleen mä en tai siis se jotenkin tuntuu raskaalta kantaa niinku sormissa niitä sushi-tikkuja. Mut siis mulla ei nyt oo niitä tikkuja, niin mä käytän 2 kynää. Eli joo. Eli tähän sä tarvitset siis sushi-tikut. Mulla ei oo sushi-tikkuja, mutta siis nämä. Sitten paperia. Noin 2 palaa riittää. Eli sä laitat tämän paperin niin tälleen. Ja sitten nämä susitikut niinku silleen jotenkin tälleen. Eli siis joo, tälleen niinku, että päät on tälleen vastakkain. Tai niinku niin. Sitten sä alat pyörittämään näitä tikkuja, tai siis tähän paperiin näitä tikkuja. Ja siis jos ihmettelit näitä mun hiuksia, niin kävin just tossa vähän aikaa sitten suihkussa. Eli sitten ne näyttää tältä. Sitten te taitatte sen näin. Ja sitten tälleen. Minkäs mä voisin nostaa? Nostan vaikka ton lehden. Mä en siis käytä tässä oikeastaan mun sormia melkein yhtään. Tai siis silleen, niin. Seuraava lifehacks on ruoka ja niinku lifehack. Sitten siinä pitää niinku paistaa. Se on niinku sellainen, no mä näytän. Eli tähän taatte 2 leipää. Sitten, no siis mulla ei oo mitään sellaista suklaata, mitä mä voisin niille uhrata. Niin mulla on terveyssuklaa
tää on tällaista niinku... No vähän niinku appelsiinisuklaata on saanut tän siis normaalista. Ja sitten kananmunaa. Mutta ensin me niinku... no toivottavasti ei nyt mene tästä rikki, mutta mä painan nyt tän tänne. Ja nyt teen tän siis uudestaan tähän kuvauksen, koska kuvasin vahingossa tuolla 2X:llä. Eli siis sillä niinku tästä niinku tuli tällainen. Ja sitten tänne väliin niinku laitetaan suklaata. Ja mä kerron kohta sitten, miten näillä tehdään. Eli mä laitan nyt tänne siis suklaata, joten juu. Tää on ehkä vähän liian iso tää. Niin mä joudun vähän puolittamaan tätä. Noin. Sitten tämä kiinni. Noin, nyt se on päällä. Sitten nää niinku laitetaan tonne... Mitä? Niin, nää laitetaan tonne paistinpannuun. Sitten näihin tulee kananmunat. Eli juu. Mä en nyt saanut tätä paremmin mihinkään niinku nojaamaan, että näette sitten tässä kuvakulmassa. Mä laitan nyt siis noin kananmunat tonne. Nyt siis sit vaan vähän odotellaan, että nää valmistuu. Vähän ehkä meni pieleen, mutta kyllä niitä nyt syödä voi. Sitten me laitetaan toi suklaahommeli tänne. Tää nyt sitten kivasti aukesi täältä, mutta no, ei kai sillä nyt niin väliä ole. Mutta juu, kiitos kun katsoitte tämän Lifehacks-videon ja en tiedä milloin seuraava video tulee, mutta jos muistan niin tässä lähiaikoina. Mutta juu, moikka!